Niin siinä vaan kävi. Tuli tommonen kaukaa etelästä 350 km huonoilla renkailla kärry projektoitavaksi. Siinä on uusi akseli, kierre, ei kun noilla kumijousilla. Tietenkin rautasoinilta. Tässä on alla ollut sisärenkaalliset. Ja tämänkin ne taisi lähteessä paikata tuota sillä rengasvaahdolla. Ja hyvin on ilman pitänyt tänne Pohjanmaalle saakka. Nyt tosiaan pikkasen nykyaikaisemmat vaanteet, että löytyy renkaita sitten tarvittaessa helpommin kuin taas näihin 5-pulttiseen kuplasysteemeihin. Otetaan jos me saadaan. No niin, näin helppoa se on. Sito akseli pois. Pyytään pyöränkaaret siitä pois. Sitten meidän täytyy vähän runkomuutosta tehdä siihen, että saadaan akseli sovitettua uusi. Uusi paikallensa. Kyllä se siitä. Siinä on pelkkä ranka jäljellä, siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Akselia vähän mallailtu ja suunnitelmia tehty. Kyllä siitä hyvä tulee. Tässä on muuten 70-luvun kärryn erikoisuus. Jatkettava vetoaisa. Niitä ei enää nykypäivä kärryys ole. Oikein näppärä. Oikein näppärä systeemi. Mutta seuraavaksi lyödään tänne rukkilavojen päälle kärryjä tuota. Lähdetään tekemään pieniä muutoksia runkoon ja sillä lailla. No niin, tämä akseli sitten on syrjään siirretty. Ei sen takia, että se olisi jotenkin viallinen tai epätoimiva, vaan siksi, että ainoastaan yksi rengas on kunnossa 4. Kun ne on sisärenkaalliset ja muutenkin kärsineet, olisi tarvinnut uusia kokonaan ja se olisi ollut arvokas työmaa. Siitä se kärry alkaa hahmottua hienosti. Lumet on taas sulanut, projektin viimeinen päivä ja tiukalle vetää. Tiukalle vetää. No, siinä on uusi vaneri melkein valmis. Puolilta öin ruvettiin maalaamaan, eihän tämmönen 0,75 riittänyt mihinkään. No siinä on 2,5 litraa, johon nyt piisaa. Varmasti reilut puolet sai rungosta vedettyä ruiskulla maaliin. Joo, aikaa vastaan pitää taistella, jotta saatas runko kuivaksi ja kaikki valot ja vanerit ja akselistot asennettua. Ja siinä mä alan maalailemaan. Sitten seuraavaan vaiheeseen. Täällä on
uuni ollut käynnissä. Siitä tää rupeet reijittämään uusia valoja paikallensa. Hyvältä näyttää. Tuolla on näköjään noin etuvalot sulla. Joo, pistä vaan kiinni. Eteen tulee kirkkaat LED-lamput. Ja. Tämmöset 15-wattiset peruutusvalot tulee ilman muuta. Ilman muuta, kun aletaan tekemään, niin tehdään kunnolla. Sitten mä lupasin vielä tällaiset sinne sivulle. Toimii. Sähkömies tekee, niin se on jämpti. Ei ole yhtään apikoa. No on siinä maadotusjohdas apiko, mutta asiallisesti tinattu johdot toisiinsa. Täällä on nyt tämmönen pussin sekoitus käynnissä. Pakko kuvata. Mennään tehdään sitten vähän asiallisemmin. No, mutta jännän väristä. Muuttaako se väriä, kun se kovettuu? Tää ei paha sanoa, kun en ole avannut ikinä. No joo. Pitäisikö mun vähän nostattaa, että se tulisi vaakatasoon? Vai täytyykö se ihan piripintaan saada? Jaa. Meinaat, että se piisaa. Joo. Siinä on valettu. Lirutettu tommonen aines. Kansi kiinni. Joo, se haittaa. Pusida on siinä. No joo, nyt käännetään takaisin pyörille ja jatketaan panereiden asentelua. No niin, nyt se tuli valmiiksi. 3 päivän kahden miehen ahkera työn tulos. Kyllä siinä vaan hommaa oli, mutta toisaalta nyt se on parempi kuin uutena.
niin, sinne läks. Tyytyväinen sähkömies.